sinne haalariin, kun siellä pysähdit heti, kun se rämmentää ylös, niin se päästään irti. Mene puolen väliin haalaria kohden. Mene ihan haalariin kiinni. Täällä koske haalariin. Sitten voit ruveta juttelemaan haalarille ja mennä kyykkyyn ja kutsua koiraa samalla. Ja kehut koiraa, kun hän tulee katsoa sitä haalaria. Voit ihan katsoakin koiraa nyt, kun hän tuli siihen. Sitten otat taluttimesta kiinni ja täällä käymään. Sitten 2 kertaa edestakaisin ohitukset. Mennessä oikealta puolelta ja takaisin puolelta. Joo. Tästä on hyvä. Joo. Ja kielät jommankumman niistä punaisella merkitystä puolesta. Kyytissä hoitopuolella. Sitä voi tukea ääntyä, se on uudestaan sama juttu. No niin, sitten sä voit tulla tänne.